Tervehdys teille kaikki Eduskunnan kirjaston ystävät. Tämä on Eduskunnan kirjaston jouluinen erikoislähetys. Näin haluamme ensinnäkin toivottaa teille rauhallista joulua ja mahdollisimman hyvää uutta vuotta. Mutta samalla haluamme osoittaa, että meillä on teitä asiakkaita ikävä. Kirjastokunnan on vain tietovarasto ilman asiakkaita. Toki olemme voineet palvella eduskuntalaisia normaalisti ja lisäksi teitä muita verkkosivuilla, sähköpostitse ja puhelimitse, mutta kirjastotyö on kovin vaillinaista ilman kasvokkaisia kohtaamisia. Lisäksi kaikki kohteen 150 vuoden aikana hankittu painettu aineisto on hankittu yksinomaan käyttäjiä varten. Onneksi te eduskuntalaiset olette voineet edelleen hyödyntää kirjaston kokoelmia, mitä olettekin tehneet jopa enemmän kuin normaalisti. Olemme ylpeitä, että olemme voineet vastata tiedon tarpeisiin myös tässä tilanteessa. Mutta te muut, jotka olette voineet hyödyntää vain noutokirjastopalveluita, toivomme syvästi, että jo lähitulevaisuudessa voisimme tarjota myös teille täysipainoisen mahdollisuuden hyödyntää kirjastotilaa ja sen kokoelmia. Pandemian vuoksi myös kirjaston glögit jäävät tänä vuonna valitettavasti väliin. Glögit ovat yksi kirjastovuoden kohokohdista ja olennainen osa joulun odotusta myös eduskunnassa. Nyt haluamme muistaa teitä asiakkaita ja kirjaston entisiä työntekijöitä jouluisella erikoislähetyksellä, jossa muistellaan edellisten vuosien kirjaston glögejä. Pikkujoulumuistelma 1970-luvulta. Järjestimme hauskoja pikkujouluja yhdessä oikeusasiamiehen toimiston väen kanssa 70-luvulla. Juhlat pidettiin oikeusasiamiehen tiloissa, jotka eivät silloin olleet eduskunnassa. Kirjoitimme ja näyttelimme kerran itse näytelmänkin. Pääosissa olivat muun muassa Anna-Maija Kurikka, Terttu Turunen, Markku Voutilainen ja minä. Kirjaston silloinen ylikirjastonhoitaja Henrik Schumann innostui juhlamielellä lupaamaan minulle paikan Kansallisteatterissa heti. Hän nimittäin kuului niihin aikoihin Kansallisteatterin hallitukseen, muistaakseni RKP:n edustajana. Näissä yhteisjuhlissa tanssi kesti yleensä aina aamuun saakka. Näin muisteli Hilkka Salasmaa, kirjaston pitkäaikainen entinen työntekijä. Vuonna 1998 eduskunnan kirjasto tarjosi asiakkailleen presidentillistä lukemista. Vuonna 1972 eduskunnan kirjastossa tapahtui myös jotakin presidentillistä. Kirjaston lukusalissa Urho Kekkonen lupasi muutamalle kansanedustajalle, että suostuu jatkamaan presidenttinä. Poikkeuslaki hyväksyttiin seuraavana vuonna. Glögien vetonaulana oli muutaman vuoden ajan kirjapyramiidi, johon koottiin tietyn aihepiirin teoksia. Tässä pyramiidin äärellä ovat muun muassa kansanedustajat Kaarina Runberg, Jukka Tarkka, Martti Tiuri ja Erkki Pulliainen. Jukka Tarkka on edelleen kirjaston ahkera asiakas. Viime vuosituhannella joulukuussa satoi vielä lunta. Glögipäivänä 17. joulukuuta 1998 lämpötila oli 2,4 astetta plussalla, mutta lunta oli maassa melkein 10 senttiä. Glögeille osallistuivat muun muassa kirjaston hallituksen puheenjohtaja Kaarina Dromberg, varapuhemies Mikko Pesälä ja kansanedustaja Risto Kuisma. Joulukuussa 1998 uutisoitiin tietoyhteiskunnan läpimurrosta. Joka toisella suomalaisella on matkapuhelin. Myös kirjasto liittyi tietoverkkoihin. Tietotekniikan kehitystä kokkalta näyttöpäätteeltä ihastelevat muun muassa kulttuuriministeri Suvi-Anne Siives ja kansanedustaja Esko Helle. Takana tilannetta seuraa ylikirjastonhoitaja Tuula H. Laaksovirta. Glögi-tunnelmassa vuonna 2007 vasemmalta Ben Zyskowicz, kirjaston johtaja Sari Pajula, pääsihteeri Seppo Tiitinen sekä Selin, Kaarina Dromberg ja Riitta Uosukainen. Kirjaston glögeillä on perinteisesti tarjoltu tietysti glögiä. Vuoden 2008 juhlavereiden joukossa on nähtävissä nykyinen oikeuskansleri Tuomas Pöysti. Vuoden 2009 glögien teemana oli runous. Kansanedustaja Merja Kyllönen lausui omaa tuotantoaan.
Kirjaston hallituksen puheenjohtaja Erkki Tuomiojan tervehdys vuoden 2010 glögien alkajaisiksi. Tervehdyksen sisältö ei enää ole tiedossa, mutta se on saattanut muistuttaa yllättävällä tavalla tämän vuoden tilannetta. Vuonna 2010 vuoden sanaksi valittiin nimittäin käsidesi. Sen merkitystä perusteltiin näin. Käsien desifiointiaine, jota käytetään sikainfluenssan leviämisen estämiseksi. Kansanedustajien Alatalo ja Virtanen kilpalaulantaa vuoden 2014 glögeillä. Kirjaston glögien nuoremmat esiintyjät vuosina 2006 ja 2015. Vuoden 2016 glögeillä jatsia soittivat Claes Andersson ja Pentti Mutikainen. Lämmittelijänä Lassi Kämäri. Kirjaston hallituksen puheenjohtaja Pauli Kiuru ja kansanedustaja Timo Heinonen. Välissään kirjaston nykyinen johtaja Antti Virrankoski. Hei kaikki kirjastojen ja lukemisen ystävät. Toivottavasti jouluna meillä kaikilla on aikaa rauhoittua ja keskittyä myös lukemiseen ja kirjoihin, jotka meitä kiinnostavat. Toivottavasti ensi vuosi on hieman erilainen kuin tämä vuosi. Moi! God jul och gott nytt år! Vi ses igen då riksdagsbiblioteket öppnar. Toivotan kaikille rauhallista joulua ja parempaa uutta vuotta. Parempaa erityisesti siinä mielessä, että voisimme avata jälleen eduskunnan kirjaston kaikille asiakkaillemme. Haluan toivottaa kaikille eduskunnan kirjaston ystäville ja asiakkaille hyvää joulua ja toivottavasti nähdään paremmissa olosuhteissa ja liveenä täällä kirjastossa taas ensi vuonna. Hyvää joulua ja parempaa uutta vuotta! Hyvää joulua ja tervetuloa taas kirjastoon sitten, kun sen aika on.